I'm back, bitches! Vi är tillbaka! Nu! Jag är tillbaka! Jag är nytt på mig. Jag är tillbaka. 3, 2, 1, boom! Eikö se ollut aika hyvä pätkä? Abbe kuvaa täällä niinku Speedhookenin uusia vaatteita. Tosi tosi hyvä setuppi. Abbe on tosi hyvä. Sulla on tosi hyvä setuppi tässä, Abbe. Tuleeko hyviä kuvia? Kyllä mä niin uskoin siinä. Speedhook merch. Toivottavasti teillä on ollut mua ikävä. Mulla on ollut teitä tosi kova ikävä jostain syystä. Tää, joo. Good. It's good to be back. Toivottavasti olette tyytyväisiä, että mä oon back. Nyt me ollaan back, kaverit. Me ollaan back. Kaveri. Stöggi on täällä kittaamassa. Ne kävi eilen Baggerin kanssa rakentamassa tätä seinää. Vähän kittiä hiomista vailla ja sitten me maalataan se varmaan ensi viikolla. Ensi viikon perjantaina tai tällä viikolla, kun te katsotte tämän videon, niin tämän viikon perjantaina tähän tulee tää lasiseinä. Ja meillä on lämmin toimisto. Kiitos, Stöggi. Varsågod. Kalle on ollut tällä viikolla niin kuin aivan järkyttävän tehokas. Hän on tehnyt ihan tosi kovasti töitä, editoinut paljon, kuvannut paljon ja mä en ole tehnyt yhtään mitään. Hei, mä en ole hirveästi tehnyt mitään tämän tubetauon aikana, koska mä oon ollut jotenkin tosi epämotivoinut. Mä en oo halunnut tehdä mitään, mä en oo jaksanut tehdä mitään. Tää on ollut tosi paska viikko. Mut heti niinku perjantaina, kun mä otin kameran käteen aloin kuvaamaan, niin mä olin niinku heti kuin ihan joku eri mies. Mä olin iloinen, aktiivinen, energinen. Tää niinku vähän muutti mua, niin mä veikkaan, että te ja nää tube-videot, että mä kuvaan näitä koko ajan, niin te pidätte mut vähän niinku aktiivisena. Tää tubettaminen voi olla mulle oikeesti tosi tosi hyvä juttu. Mutta tää tauko pisti mut oikeesti niinku miettimään, että mitä mä haluan tehdä nyt tulevina vuosina, mihin kannattaa satsata ja panostaa ja miksi. Ja on tosi hyvä, että tulee tämmösiä hetkiä. Mä kehotan myös teitäkin niinku oikeesti miettimään, että mitä te haluatte elämässä tehdä. Koska semmoset asiat, mitkä on voinut tuntua tosi kaukaiselta joskus, niin ne on paljon helpommin saavutettavissa kuin ehkä uskois. Sanotaan esimerkkinä, mä haluaisin jostain syystä muuttaa Dubaihin. Niin sen sijaan, että mä alan miettimään ja keksimään niitä syitä, että miksi mä en pysty sinne lähteä, niin mä oikeastaan alan niinku miettimään, että miksi mä voisin, mitä mun pitäisi tehdä sen eteen. Ja vaan niinku tekisin, koska kaikki on mun mielestä tosi niinku mustavalkoista loppujen lopuksi. Mutta joo, miettikää tämmöisiä asioita aina välillä. Nyt on muuttamassa Dubaihin, se oli vaan esimerkki, mutta mitä mä oon huomannut tän tauon aikana on se, että mä oikeesti haluaisin oppia editoimaan paremmin. Mä haluaisin, että musta tulisi parempi editoija, mutta se vaatii tosi paljon aikaa, mun pitäisi tehdä sitä koko ajan. Ja tällä hetkellä, kun mä myös haluan panostaa tähän tubeen, niin se ei ole mahdollista, koska nämä videot vie multa niin paljon aikaa. Niin nyt mulla olisi niinku päätös tehtävänä, että otaks mä riskin YouTuben suhteen, koska tää on riski. Se ei ole mitenkään taattua, että vaikka mä grindaan nyt 2-3 vuotta putkeen näiden videoiden parissa, että mä niinku onnistun tästä touhussa. Se voi mennä ihan niinku pieleen, jolloin nää 2-3 vuotta, mitä mä oon pistänyt tähän hommaan, on vähän niinku hukkaan heitetty. Ei mitään hukkaan heitetty ole, koska mä oon oppinut tosi paljon, mutta kuitenkin niinku munkin pitää tehdä näitä päätöksiä. Ja tää tauko on sinänsä ollut hyvä juttu, koska tää on just pistänyt mut miettimään näitä asioita. Kaverit, meillä on kaverit joulukuusi. Meillä on joulukuusi. Joulu on kohta täällä. Hyvää joulua. Siis tää video piti kertoa mun viikonlopusta. Mä päätin, että mä kuvaan koko viikonlopun. Meillä oli padel-turnaus. Meni ihan hyvin. Piti kuvata markkinointimatskuu tolle printille, mitä me aletaan Vatesan kanssa nyt myymään. Me ollaan ihan loppusuoralla. Siis nyt tulevalla viikolla tai sitten sitä seuraavalla viikolla ne on myynnissä. Joululahjaksi kaikille. Hyvä juttu. Mutta sit mä päätin, että mä kuvaan tämmösen recap-video, missä mä kerron mun fiilikset tästä tauosta. Ja nyt sitten katsotaan, millä fiiliksillä mennään niinku tulevaa viikkoa, koska siis nää päivittäiset videot jatkuu. Mä oon päättänyt, että sitä mä haluan tehdä. Mä oon päättänyt, että mä haluan panostaa niihin.
mä oon päättänyt, että niistä tulee parempia kuin mun päivittäiset videot ennen taukoa. Mä oon varannut uuden reissun Dubaihin. Paljon meneillään, paljon siistejä juttuja meneillään. Ja ei, mut oikeesti, tästä tulee hyvä juttu, tosi hyvä juttu. Tää oli vähän sekava video. Ei edes ollut, se oli ihan järkevä video, ihan fiksu video. Miettikää teidän elämää, miettikää vähän niinku kaikkea. Huomenna jatkuu. Mä alan kuvaamaan heti aamusta, kun mä herään. Back to the daily vlogs, see you tomorrow, me nähdään huomenna. I'm excited, toivottavasti te ootte excited. Tilaa kanava tykkää videosta ja nähdään huomenna.